Tää vaan rupesi miettimään, että pitäisi varsinkin tämä puutavarapuolen historiaa saada tallennettua. Eipähän niitä, jos niitä ei joku tallenajat panna talteen, niin kukaan muista, että miten tätä hommaa on aikoinaan tehtynä. Että kuitenkin autoja on ollut toista sattaa vuotta. Kyllä niin kuin metsäteollisuudella varsin, niin kyllä autot on ollut ratkaisevassa asemassa koko ajan. Ihan koko ajan. Terve. Terve. Nähdään sitä, että anna välillä. No niin, kyllä. Kyllä. Joo, kyllä se on. Se on tää aika kulunut. Aika on kulunut. Niin. Mitä Pitäisi kertoa niistä vanhoista autoiluhommista. Niin. Kyllä, näinpä. No niin, tuo Heikki kahtomaan tätä siunattua hulluutta. Minä olen rakentanut kyllä näitä autoja niin paljon, että ei moni ymmärräkään, miten paljon niitä on tullut. Kyllä se on tuossa 80-luvun lopulla se lähti oikeastaan vähän vahingossa, kun käytiin tuon Piiparisen Olli Vainnon kanssa haastattelemassa, niin sitten huomasin, että kannattaisi näitä vanhojakin autoja joitain saada säilyä. Mutta tämä on vähän semmoinen homma, että kun ne sanovat, että kun pirulle antaa pikkusormen, se vie koko käden. Nyt tämä on vähän karannut multakin nyt. Ootko sinä Heikki käynyt tämmöisessä autohytissä käytössä? En minä ole käynyt. No nyt se on vaan kuule mäntämään. Niin, mene vaan kyllä. Lähden Pertin autolla niin reissu hakemaan, niin en tiedä mitä tuohon lavalle ottaisi oikein. Siihen kyllä sopii vaikka mitä. Niin. Pertti lähtee vänkäriksi nyt tällä kertaa, että minä olen kuskina. Siinä ne mittarit on, jos katsopas sitä nopeusmittaria, että se on vähän niin kuin nurinkurin siitä. No niin, tuo on vähän. Se lähtee päinvastoin. Toisinpäin kierrättää tuo viisari. Siinä ei ole nuo 3 mittaria, että siinä on lämpömittari ja öljynpaineen mittari ja tuo. Kaikki tarvittaa. Niin, ja sitten on se, jos vetäiset siitä. On tässä aika mielenkiintoinen yksityiskohtainen valokatkaisija on, niin mittareille on valokatkaisija. Niin. Valossa on 3 mittaria kerralla. Oi. Pitää toivoa, että ei ole hyvin kova vesi saa. No niin. Mutta siinä on kaikki, mitä siihen aikaan on tarvittu ja niillä on pärjätty. On tämä lupsakkapeli. Oikea merkki on vielä tuossa ratin keskelläkin. V on tuossa. Niin. Ei ole oikein tottuna muulla ajamaan kuin Volvolla. Se on vähän. Se voi olla. Aika ne sanoo, että Volvo on voimapesä ja että ei läpi se menikään, mutta kyllä se vaan on perille kuormat vienyt. Se varmaan johtuu siitä, että se on hyvällä autolla sitten ajanutkaan. niin, se voi olla, että ei tiedä sitä. Niin. Tässä nyt on kantavuus suurin piirtein 1700 kilon seutuu, että se olisi niin kuin laillinen kuorma, mutta kun vähän mietitään tätä meidän oloja, niin siinähän on 3 tonnia viety. Niin, että se on aina puolet, sen aikaan mitä on ollut, niin puolet vissiin kuormaa melkein. On siinä kyllä niin paljon nostalgiaa, että kun miettii vähän, että tälläkin on vaan ajettuna ja täältä tehty. No sinä et ole varmaankaan nähnyt mitä tuolla konepeli alla on. No en ole nähnyt näyttää. Katsotaanpas pelin alle mitä löytyy. Kyllä. No, tässä on nämä hanikat ja tämä pelti nousee. Nyt on vaan huomannut sen, että rekkamiehet ja kuorma-automiehet, niin ne nostaa kuule peukkua, vaikka ne ohi ahijaa. Tai ei ne keskisormeen näytä kukkaa. Joo.
että siinä mielessä ne ihan mukavalle tuntuu mennä moottoritietä. Niin, nostalgia on. Tämä Volvon merkki, niin välillä oli pikkusen toisenlainen. Ja se on tässä autossa. Tämä merkki, niin minun mielestä tätä ei ole ollut kuin 2, ehkä 3 vuotena vaan. Minä en ole tuommoista nähnyt tuommoista. Joo. Että se vaihtui takaisin tuohon Niin. yleiseen. Tämä on vielä kun näitä on perusmalli ja sitten on luksusmalli ja tämä on luksusmalli. Niin. Niin. Tämä on 57-mallinen niin sanottu 71 Scania Vaappis, se on silloin vielä Scania Vaappista. 50-luvun alkupuolella tuli ensimmäisiä, mutta noissa on 35 hevosvoiman koneilla ja noin nestejarruilla ja niissä ei ole ohjaustehostinta. Mutta sitten 54 vai 6 niin sitten sai ohjaustehostilla ja ilmajarruilla. Niin. Tämä on 71 ja saa 50 hevosvoiman koneella. Tämä on voimakkaampi ja tässä on vielä maastolaatikot on ja kaikki, niin tämä on ollut huippua siihen aikaan. Näistä aji on käypäinen. Kyllä tämä on ollut. Näiden aikahan tuli sitten loppuun, kun alkoi 75 6 olla Scanialla ja tämä oli hyvin yksinuottinen tämä Viitostie siihen aikaan rahtipuolella, että tänne on melkein Scanioita kulki ja sitten muutama Volvo seassa. Niin. Seassa, se oli niin suosittu ja se oli hyvä auto. Kuule Heikki, niin lähdetäänkö me tuonne ulos kahtumaan valmiita vehkeitä? No lähdetään kahtumaan, mitä olet saanut aikaiseksi. Nämä on päässä semmoisia puolivalmiita. Niin. Käydään vilkaisemassa niitä. Täysin valmiita. Kyllä. Näytäpä kahtelemaan, mitä täällä on. Ulkona vehkeet. Joo. Minkälainen otetaan seuraavaan käsittelyyn? Tämä on vähän vanhempi peli. Tässä on nyt tämmöinen esimerkki tehtiin siitä, mitä on 40-luvulla tapahtunut ja vielä näitä nähtiin vielä 60-luvun puolenvälin maissakin. Että autot oli hyvin pitkälti kaksiakselisia autoja ja jos kellä oli mahdollista ajaa soraa päivällä, niin ne ajoi soraa, mutta sitten ne tuli kotia ja tietysti se vaimo on se paras vankäri siellä, niin sillä nostatettiin laajat poikkeen ja tehtiin tämmöiset puupankot. Nämä on täydelliset puupankot ja ei muuta kuin pinotavara ajuu. Ja pinotavara yleensä oli 4 metristä siihen aikaan. Ja näihinkin pystyi, kun ne laittoi jotkut 2/4 tähän, niin apupankkona, niin sen pystyi tekemään 2-nippuja silloin vielä. Tämä oli kova sana siihen aikaan, että kun tällä löi ja tuonne ylös siellä oli mies vastaanottamassa, jolla oli samanlainen. Niin se yleensä takaapäin 4 pantiin sinne ja sitten kun se oli tuommoinen 17 pinomottia ja 18, niin ei muuta kuin puottolaiturinen vaan. Tässä on tämä toloppiin laakaisulaite. Tämä on hyvin yksinkertainen. Tämmöinen rassi oli tässä, jossa oli lenkki ja tämän takana oli, joilla on ollut umpilenkki, mutta tämä riittää, mikä tässä on tehty. Se pysyy tuolla. Lyötiin, niin tämä rassi meni ja nämä aukesi yhtä aikaa. Se on ollut monipuolinen ja jos ei ollut hiekkaa, niin sitä ajettiin päivät pitkät tällä. Mutta silloin kun ajettiin pinotavaraa uittoon, niin tässä on yksi ratkaisu ollut siinä. Tämä on yksi pala puutavarakuljetuksen historiaa tämäkin. Kuule Heikki, nyt me ollaan täällä Luikonlahdessa ja nyt se on kuule tosi paikka sulla. Se on. Niin, että nyt ruvetaan töitä tekemään ja lähdetäänkin kuule aivan alusta. Niin, ruvetaan tällä lihasvoimalla. Kuule Heikki, sinä jo pujotettiin, minä pujotan täältä. Minä pujotin jo tänne puolueen. Joo, tämä pitää täältä alakautta pujottaa.
pujottaa tuo naru, että muuten se ei toimi. Se ei lähde pyörimään. Ei muuta kuin ruvetaanpa panemaan niin narua tuonne ylös. Kyllä me sen verran viksuja kyllä ollaan kuule, että me ollaan täällä alla. Niin, pannaan nuo riskit tuonne kuorman päälle ja me vaan ollaan konsulttina täällä ja vähän autetaan. Se pyörii. Top. Pääsee vähän. Vielä puukkoon vielä. No niin. Vielä Heikki olisi saanut puukata. Pikkusen. Tää tässä kulmalla vähän. Näin. Tästä nyt. No niin. Tää varmaan tuu ikää suojella. Niin, se alkaa ruveta suojelemaan. Kyllä. Nyt tullaan se voimaan kohta tämä paksu pöllö. No niin. Vähän jelepataan tässä. Tämä on jo vähän jämäkempi tämä. Nyt pitäisi Heikki sinun vähän puukata. No nyt se on aika vähän. Hop! Kyllä. Siinä on jo puolta enemmän. Joo, nyt tässä on tämmönen mekaaninen, joka tavallaan tämän pystyy 2 miehellä jo tekemään tämä homma, että tuommoinen käsikäyttöinen vinssi on tuolla ja se tuo vaijeri kuljettaa ja se samalla lailla pyörii tuo tukki tuonne kyytiin, mutta tällä on ollut silleen, että yksi mies jo on vähempänä että yksi työpaikka menee tässä välttämättä. Noin se menee. Pyörimällä se menee vielä lihasvoimalla tuo puu tuonne. Ja isommalle paljon kyllä on vielä sitten välityssuheen pystyy muuttamaan. Niin on, no nyt se tuleekin tottuus tässä esille. Se varmasti sillä isolla alueella voisi olla aika tiukka. Ei millään. Ei jaksas käänteessä. Se on siellä. Eli tuollaisella lihasvoimalla se menee tuo isompikin puu sinne, kun siinä on tuo pienvaihe tuossa koneistossa. Tässä on sitten tämä 3. vaihtoehto, että täytyy muuttaa tuolla tuo vastapuole. Sinne tullut toisenlainen rissa tuonne. Saksetan ne perkele, sitä minä, että joku multa puuttuu. Joo, eiköhän se riitä siitä. Nyt on ihan oikeet savut, kato. 88, kun vaan pakkasella, niin se oli koko kylä sinisen. Joo, niin nyt tässä on tämä 3. vaihe on jo tämmönen koneellinen juttu. Tuossa autossa pannaan ulosotto päälle, siinä on erillinen vaihelaatikko ja kytkinpoli ja tuossa kytkinpolkemalla niin se on autoon kytkettynä, niin pannaan vaihe päälle, niin silloin rupeaa tuo kela tuolla takana pyörimään ja se vettää näitä puita kyytiin. Tässä ei ennen semmoista lihasvoimaa niin tarvita tässä. Tää on ehkä viimeinen tämmönen kyläsepän kehittämä systeemi ennen joutsalaista ja noita muita vaijerinostoreita. Nyt tässä ruvetaan näyttämään, miten tämä tapahtuu. No se näin. Tämä työvaihe alkaa olla käsitelty nyt. Jos tässä on, niin katsotaan seuraava vaihe, niin kuormataan joutsalaisella sitten. Niin siinä vähän näköjä. Heikistä tehdään kuule apumies, joka pistää tukkia kyytiin. Just. Niin. Niin. Jaha, mennäänkö me kuule katsomaan tätä ensimmäistä tässä? Katsotaanpa minkälainen Volvo-vaunu tästä löytyy.
Tämä tosiaan on sikäli harvinainen tämä, että tämä on viimeinen tätä patanokkaa, mitä on tehty nelivetoon. Joo. Eli tämä 49. Että se tulee sitten viikikipolovana sen jälkeen. Että tämmöinen sattumalta tämä ostin niin kuin varaosiksi, mutta sitten on osia niin paljon, niin sitten kasattiin. Tuli ihan kokonainen aalto. Kun Ruotsissa vähän kun ei sotia tarvinnut käydä, niin niillä kehitys kulki, niin tämä rantautui 40-luvulla Suomeen tämä Vajerin nosturi, tämä rekordmerkkinen, mutta tämä metsätyö on ilmeisesti myynyt näitä, mutta ne ensimmäiset rekordit, tämä Puominen ja Torninen, ne on tullut kyllä Ruotsista, että kun minä tiedän kaveri, jonka isä on käynyt Turusta hakemassa ne, niin, mutta minä epäilen, että tämä on lisenssillä on tämä tornin valmistus tehty. Tässä koneisto on kokonaan toisenlainen kuin joutsalaisessa. Että siellä on semmoinen tasauspystykoneisto, joka niin tämä ja silloin kun se vetään tänne, niin se lähtee vetämään ja sitten jos löysätään, se löysää, mutta jos halutaan pyssäyttää se puu, niin silloin polkastaan tämä. Joo, mutta tämä melkein vaatii kyllä 3 miestä, että tässä täytyy olla kyllä, ei riitä käet yhdellä miehellä kaikkeen toimintoon tässä. Niin joka ottaa puu vastaan, että kun se tulee. Niin. Tämä vaijeri, joka puita nostaa, se kulkee tältä tavallaan niin kuin takaa kautta. Ja siellä on tuo rissa tulla ylhäällä, joka kääntyy. Ja tuo vaijeri pitää viedä yläkautta tuonne rissalle. Se pitää, että tätä puomia saadaan ylöspäin, niin se on vaan näin veittävä sivu ja tämä on hyvin herkkä. Niin nyt kato, kun tuo riimun pannoo tyhjälle, niin sehän tulloo ylemmä ja sitten tehdään päinvastoin. Työnnetään se tuonne noin ja sama juttu. Eli silleen on saatu tämä puomi tuonne ylös. Ei. Eli kuormausvaiheessa. Ei. Tällä on semmoinen, että silloin kun normaalisti kuormataan, niin se on tuossa keskimmäisessä tapissa tämä puomi. Mutta jos on niin kuin vaunu ajettu, jos vaunu on sillä puolella, silloin se siirretään tänne reunimmaiseen tappiin tuo. Niin se vie sen puun silloin sinne vaunun päälle. Niin, puraittaa auton kyvistä vaunua. Kyllä. Lähdetäänpäs seuraavaa kohti. Tämä on tämmöinen viimeisen 53 mallinen vatanokka. Tässä on hyvin pitkälti jo 10-pulttiset levypyörät ja telipeli. Ja telit. Näitä oli vähempi oli meillä täällä. Nyt tässä näitä eroja ruvetaan katsomaan tuohon ruotsalaiseen rekordtiin. Ja ensinnäkin tämä on hyvin paljon, tämä torniosa on kyllä hyvin paljon lainattua tuosta rekordista, että siinä on kolmiot nuijat aivan samalle kuin tuolla nosturilla. Pikkusen on poikkeavaa tuossa tornin yläosassa, että tässä se on pikkusen laajempi ja puomin kiinnitys on kokonaan, että siinä ei ole niitä tappeja tässä, vaan se on tuollainen puolipyöreä, joka tulee ja se on vielä varmistettu tuolla riimulla, että jos jotakin sattuu, niin se ei pääse tuo puomin menemään minnekään pakojaisiin. Se on tässä nämä kelat. Puomin siirtokelat. Eli kun puomit nostetaan. Koneisto on aivan toisenlainen. Tässä on tämä joutsalaisen tämä viimeinen versio, jonka se sitten kehitys pysähtyi, kun nämä katosi kuvasta pois. Mutta tässä on hyvin vähän käytetty niin tuo nosturipuoli, niin kuin tuo konekin tuolla että tässä on. Ja sitten mikä tässä on parasta on se, että tämä vaijeri kulkeekin nyt täältä alakautta. Kun tuossa oli semmoinen homma, että jos se tuolla rekordissa, jos se kone hirtti kiinni, niin se veti kaiken puomin ja kaikki tuonne konepellin päälle kassaan. Mutta tämä ei tee sitä. Minä otan täältä nyt rukkaset kättä.
kun se silloin kun töitä pitäisi ruveta tekemään, niin on nuo vähän kovemmat, mä otan nuo pehmeämmät tuosta. Vaan sieltä. Emme oltu kuin 60 vuotta nuorempia, kun lastattiin joutsalaisilla ihan niinku töikseen silloin. Kyllä. Niinpä tehtiin. Pelit pyörimme ja nyt ei kun puita kyittiin. Pikkusen on nyt kevyt. Tämä on vähän. Ja saksimies, kun osaisi saksit panna vielä oikeeseen kohtaan. Kyllähän ne kaikki pullauspyssyt. No, osannut kyllä kyyttiin kaikki. Että. Kyllä. Mutta kyllä siinä oma taitonsa on tuossakin hommassa. On siinä mulla on tuommoinen kolmio tuossa. Eli se armahtaa saksimiestä. Niin jos etupankossa. Niin, joka ottaa vähän kiinni siihen. Niin se antaa vähän 5 senttisen anteen. Tekee saksimiestä paremman kuin se onkaan. Niin. Niin. Tiedätkö mitä? No. Minä sen huomasin. Ai sinä huomasit? Niin, eipä ne ohi. Enemmän kuin sinä sitten laittelit sillä. Mutta hyvä, tällä kelillä ei ollut pakkasta 42 astetta. Ei. Joskus oli semmoisia keliä. Ne oli 48 hirveän Niin. kämpällä paljon oli sillä suolalla. Niin. Ja metri hankki. Se oli kyllä, mutta niinhän ne sanoikin, että tuo apumies tuolla, se on metsän nopea eläin. Ei, oli kyllä joku talvi semmoinen, että piti ihan kylältä hommata ukkoluomaan niitä päitä auki. Kyllä, ei puusta ei hajuakaan, kun kumpua oli. No en tiedä, että kovin kömpelö on tuolla kuorman päällä tuo olo nykypäin. Ja aika nahkeita nuo tukit vielä, että ei se ihan potkasella mäkkää kohdalla. Kyllä Heikki tietää ja se on vaan näin, että joutsalaisen aikaan niin se hyvä saksimies, niin se kyllä vastasi 2 miestä. Niin. Paljon tuskahikkiä vähenti tuolla kuorman päällä. Siinä se on. Täydet on kyyvissä. Meitä on 3 miestä vaan. Niin se oli 24 tuntia oli se työaika. Eli aina tuli uusi mies ratin taakse. Ja siitä siirtyi apumieheksi. Ja sitten nukkumaan. Ja 3 miehellä pyöritettiin koko talvi 24 tuntia. Mutta aina oli tuore mies siihen ratin taakse. Niin. Ei sitä oli alle 20 pojan kolli, kun ei ei ropassa, mutta joten niin tuntuu, että aina meinasi olla tuolla kuorman päällä tuon pöllin tiellä. Kun se, ennen se vaan potkasi jalkaa tuonne reunaan, mutta nyt se pitää jo saattaa sitten. Ei, niin. Kuule Heikki, tää menikä sinä patka. Perhana nyt Kiitoksia vaan Pertilän. Me on 3 päivän aatoja katseltu ja näkyy vielä tuolla perällä aatoja. Ei loppus vielä tähänkään tämä. Kyllä. Tarinat jatkuu. Ei siinä mitään. Kyllä me osataan tätä joutsalaista käsitellä vielä. Vielä me kuorma tehdään. Ei muuta kuin jatketaan. Näin me tehdään. Ja terveisiä vaan nuoremmille, että ruvetkaa hyvissä ajoin keräämään historiaa ja aloittakee tosiaan sitä hydraulikasta. Minä luulen, että tämä vanhempi historia on ehkä tallennettu. Ja Pertille pitäisi kyllä joku diplomi saada näistä vanhojen autojen laitosta. Että no. ei siellä Suomesta löydy muualta näitä.